paljastuu, että miksi ihmeessä meillä nyt kävi. Se on Jäntti! Kävis. Missyä hakkeen. Niin. Okei. Hei, se on Jäntti tässä taas moro ja tervetuloa meidän uuden videon pariin. Lapset halus tiettyä asiaa tänään, niin mitä me lähdetään ostamaan? Kaupasta hakemaan maalia mun pyölään ja Empun autoon. Niin, siellä kommentoijat teistä jotkut sanoikin, että maalatkaa Eemeli autoa. Ja nyt me sitten maalataan. Eemeli oli samaa mieltä, että se on hyvä idea ja sitten pitää kulma vissyvettä ostaa myös. Niin me lähdetään nyt meidän kesäautolla Sevyllä, niin lähdetään lasten kanssa ostamaan ne tarvikkeet. No se on Isi, punainen. Isi. Millä väreillä sama alat sen pyöri? Sillekin. Tällä ja mustalla. No, isillä taitaisi kyllä mustaa olla, mutta voidaanhan me täältäkin kahtoa. Hei, onks tää musta? Se on varmaan tossa toi, kato toi. Tää on painava. Siinäkö on Ellin pyörän värit? Joo. Mut sitten niistä jos jää ylimääräistä, niin niitähän voi käyttää siihen Eemelin autoonkin. Niin. Nyt on hyvät värit, niinkö? Joo. Joo. Sitten seuraavaksi vissy ostaa. Jee. Vissyjuoma. Tuommoinen tuli muuten Nalalle tehtyä tommonen. Tai siis kasattua, en minä mitään tehnyt tässä. Vois ehkä maalata tuon aijan ja verkot vielä mustaksi, niin se ei niin pahasti erottuisi tuolta. Mutta Nala on kyllä tykännyt olla tuolla. Puretaan ensiksi Ellin pyörää vähän siitä kulmaa aloitetaan. Ja puretaanko muunkin tuosta renkaan? No ei tarvi siitä renkaata. Sen voipi vaan spreillä vetästä. Siirretäänpä Eemelin Fiattia vähän kauemmas tuosta iskän työautosta, niin ei oo sateenkaarivärityksessä tuo iskän auto. Nyt saatte luvan maalata ihan mistä vaan sitä autoa, semmoiseksi niinku haluatte. Valoja älkää maalatko niin, että ne näyttää meille pimmessä jotakin. Minä voin eikä tähän. Ei kai me ruveta teippaamaan. Mä mietin, että mä vaan aloitan. Mä aloitan takaa. Oh no! Katso! Suihkuta vähän lähempää, kun ei jää auton kylkeen Empun autosta tulee sateenkäänneväline. Nytkö onnistuu Eemeliltä? No niin, Eemeli löyti tekniikan. Elää niin läheltä, kato kun Ai niin. vähän kauempaa. Kohta on suussa tuo Hyvää tulla. Annahan mun sinistä vähän kokeilla. Hyvä tekniikka.
No niin, nyt lapset mielipide. Tuliko hieno teidän mielestä? Joo. Onko Eemeli tyytyväinen omaan autoonsa? Kyllä. Mun autoni. Nytkö sä haluat ajamaan sille? Iskä ehkä. Iskä eka? Joo. Okei. Mutta sinä ajat sitten isin jälkeen. Joo. Huomattiin äskeisellä testilenkillä, että meidän pitää käsijarrua kiristää. Eihän tällä pysty tällä käsijarrua, kun tämä ei ota yhtään. Leikkimään pitäisi. Kokeillaanpa nyt. Joo. Ei. Joo. No nyt! Joo nyt. Tännekin. Tuleeko Ellistä tubettaja ison? Ei. Eikö tuu? Minä oon. Eemelistäkö tullut? Joo. Eemelistä tullut. Tai ehkä. Oothan sä tavallaan jo. Miten niin? Kun sä oot isin kanssa näitä videoita teet. Se on jänntti. Niin, meillähän on tavallaan yhteinen kanava, se on jännä. No, ollaan. Nyt testataan toimiiko käsijarru. Testataan! Toimii. Voi kamalusta. Oh, ei. Ei. Kyllä. Lisää. Nouseeko tästä? Joo. Joo. Vähän jyrkkää on tuo vastapallo. Ei nouse. Uhu. Kyllä. Lisää. Tällä kertaa ei tuu oksennusta. Oho. Mitä nyt? Asui. Kuinka kamalu se oikein? Eikö sun pitäis mennä pellolle? Mennään vaan kohta. Katsokaa mä näytän! Vai keppikin lähti. Pilkkö se nuppi lenti tänne. Voi ei. Mennäänkö nyt pellolle? Joo. Joo. Ui, kauheeta! No siinähän se tuli. Se oli kiva! Jees, se oli kiva mies. Ihan oikeesti nyt ei pelleile, se oli oikeesti kiva. Ei tikkakin Olisiko Eemelin vuoro ajaa? Eppu, Kamerakin se meinaa. kamera. Kamera meinas kaatuu. Antaahan Eemeli ajaa seuraavaksi ennen kuin isi särkee tää auto. Vähemmän kaasua. Oho! No niin. Katso! Joo, käännyhän tuonne. Itse! Oh! Sä voit tämän jalan sillä kaasulla vähän lisätä vauhtia aina välillä, jos haluat. Joo. Nyt se menee niinku tyhjäkäynnin avulla tämä auto. Tätä ei tarvi painaa, tätä kytkintää ei tarvi painaa. Joo. Oho! Nyt vähän! Lisää! Piipaa! Älä Eppu, minä en oo ihan... Pelottako Elliä? No niin, nyt Eemeli löyti kaasu, niin se meinaa kokeilla vähän. Sitten kun olen... Kokeilepa vähän kaasuttua. Joo. Älä jarrua paina, kun sitä sieltä. Sitä. No niin, nyt tulee actioni. Oh! Hyvä, se meni hienosti. Joo, minä kokeilen uudelleen kun... No niin.
Varo, älä. Paljon. Vitsi. Vähän pitää, silloin kun tuntuu liian kovalle, niin pitää höllätä kaasua. Selvä. Isi kato sammutti auto, että se ei mene pitemmälle. Joo. No niin, sitten. Siksi me ollaankin täällä pellolla, että voidaan opetella. Joo. Sitten tähän uudestaan veh. Tonne pihaan. Joo, mennään kohta. Kato. Nyt alkaa. Alkaa onnistua. Hirmu hieno lähtö. Hyvä. On vähän kuuma. No on varmasti kun jännittää. Älä paina kaasua. No niin. Tulee muuten liikaa vauhtia. Hyvä Eemeli, sinä alat hahmottamaan tämän. 11-vuotiaana jo osaat ajaa autolla. Okei, nyt on vähän. Nytkö pihaa? No, Joo. annapa mennä. Katsotaan miten Eemeliltä onnistuu. Elää oikaise sieltä siellä. Minä en tiedä mitä sieltä löytyy. Oi. Elää puskaa. Menikö hyvin? Meni. No vähän ehkä meillä pitää harjoitella. Joo. Muistatko kun se on, kato se vasemmanpuolimainen poli, mikä pitää laittaa pohjaan, niin sitten pysähtyy. Joo. Ja sitten tämä laitetaan täältä vapaalle, kun se poli on laitettu pohjaan. Joo. No, opetellaan huomenna uudestaan. Joo. Lyvästi. No niin, isäntä taas pihaan kokeilee tulla. Se on vähän oikaiset taas täältä. Mikähän patti me löydetään täältä. Oi kamala. Oi, sinne lähti helma. Se keskellä oleva. Se on jarru. Pitäis muistaa sitä kytkintäkin painaa. Eemeli, kytkintä. Ei Kytkintä. Kytkintä piti painaa kanssa. Sä painoit pelkkää jarrua. Joo, jarrua. Niin kun Ei kato, jarrua. sitä jarruakin Tätä kytkentää. niin, sitä jarrua voit painaa. Myös sitä keskellä olevaa. Silloin se kato jarruttaa tää auto, mutta sinun pitäisi muistaa se kytkinkin laittaa pohjaan. Kato, kun muuten pysyy manuaalivaihteisessa vetoa päällä koko ajan. Joo. Se on vähän vaikea ymmärtää, kun ei ole mopoillakaan pystynyt ajamaan. Mutta hienosti monta lähtöä onnistuit. Ai hassu juttu mukaan. Älä mennä syyti. Oli hauskaa. No niin, kiitos kun katsoitte tämän video. Hei, seuraavassa videossa paljastuu, että miksi ihmeessä meillä nyt kävi näin. Miten meillä särkyy oikein tällä lailla tämä auto, mutta se paljastuu vasta seuraavassa videossa.